Voi Venäjän vittja! Voi saatanan saatana. Joo, hyvä. Näin se menee. No pistetään näin. Helvetin aurinko kusee nyt kaikki. No ei se haittaa. Mennään näin. Joo! Viime kerralla tuli granaatti niskaa. Tänään katsotaan mitä tulee niskaa. Jotain muut siisti. Mutta noin. Walkataan workiin taas. Tää oli vissiin... Mä otin saveista. Day 21. Tääko? Aha, nyt ollaan taas ihan saatanan pimeä jätkä tuolla. No ei se haittaa. 13. päivä. Mitä fuckia tää tapahtuu? Ei vitsin pitsi. Heitäkö seinää tän kameran? Joo! Voi elämän keisarit, saatana. Sitten jos pistää autopilotin päälle, se on erittäin vitu hieno. Joo. Nää on näitä hienoja systeemejä taas, saatana kreatiiven paskaa. Joo, olkoon, no en mä oo kiinnostunut tällä hetkellä, perkele. Mennään resume game. Joo. Tänään ammutaan niin suottanasti jengiä. Katsotaan, mennään eteenpäin. Joo. Minä oon täällä nyt. Suspect number 3. Puu suspekti. 2 kuukautta tulos mun maailmaan. Ihanaa. Mä niin haluan, että joku tulevissa mun maailmaan kivasti. Tiki Glasses. Mitä hittoa? Saint Morgeborge on sen nimi. Joo, tota Jeesus on ihan siisti. En mä tätä halua. Ootko sä joku hullu muija? Että onks sun kaikki ihan ok? 13 päivän tällä kertaa. 11. Joo, kaikki hyvin. Mene eteenpäin. Sale jotain hullu oli sillä. En tiedä. Jigi. Mitä sillä oli? Invent description. Okei, okay, hyvä. Ei siinä. Anna mulle fingerprintti. Joo, tää on se sama muija, kun ei silloin kaikki ihan ok. Mennään himas. Joo, ei silloin mitään pommeikaan äsissä. Ihan hyvä. Sinne vaan. Hei, ota toi vielä. Thank you. Go nyt! Go. Power Ranger. Pablo. Kauan sä oot? 90 päivää. Se on vähän niinku 3 kuukautta. Mutta sun nimi ei mätsää. Skabadabow. Mulla on multiple names. No, tsekattaa sun aliasit. Ei oo kuule jätkä mitään tämmöstä kuule, ei oo. Mites, tota... Joo, tälleen menee. Linnaa joudut, ihanaa. Mitä tapahtuu? En tiedä. Sieltä tuli jätkät hakeustu. Suottanan kriminaali. Noni. Ah. What? Give me red stamp. Ei persennä on taas näin. Täällä ei oo mitään vikaa. En jaksa tutkia. Tää on tämmönen runkkari tuli tänne taas ihtiä. Minä haluun pois. No menehän nyt sinne niin saatana. No paino perseeseen sinne. Noni. Sinne meni. No niin, moro mummo. Miten menee? Passing through. Pari viikkoa. Mihinkäs yksi lappu meni tonne noin? 56 kilosta 61 senttiä. Joo, ihan hyvä juttu. Joo, se on female. Valloska kuotsa. Okei. Okay. 83, 13.11. Expires. Mites toi? Minä olin busy. Denied and reason. Number one. Heippa.
Tulisiko se huppu Jeesus tänne taas kikkailemaan? Mikä sekä tää on? Danik. Eikö tää on tää runkkari? Tää oli ku hullu jätkä. Pistän linnaan tällä kertaa, katsotaan. Olisikin. Eikö mitä hittoa? Odota hetki. Oliks joku hullu jätkä tää? Ei mä tiiä. Mites mä saan tän linnaan tän jätkä? Pistän tota... Tota noin täältä tommonen... Mä haluan ton rulepuukin ton. Sehän se oli. Basic rules. Jysätetään... Tommonen. Tohon noin. Mä haluaisin linnaa. Kerroin sulle tämän. No, jumman kautta. Miten mä saisin sitä jätkän linnaa? Ois niin siistiä. Pistetään tohon vielä tollanen. Eikö mikä saatan tollanen? Jumman kautta, ihme jätkä. Sinne meni. No, pistetään sille denied. Mä haluan reasoninkin siellä vielä. No, ei pistä linnaa. Painoa linnaa. Yes. Haha! Vähän paska meininki sulla siellä. Kops! Sinne jää jätkä. Lähti kippaile. Sinne kannetaan. Sillä lailla. I plan to work. 90 päivää mä en tee kuin hampaita, okei? Ei oo mikään hullu terroristi tää muu ehkä. Katsotaas. 24.12. 14.12. on 13. päivä tänään. 7.24. 1.7. What? Joo. Eiku niin, hä? Mitä saatana? Jumakautta, ihme muija. No, käypä rinivastu situista. Minä jysätän tollasta sulle. Piu pau pau. Ihana juttu. Sinne lähti. Mitäs sit seuraava ihminen? Aha. Fiiksi vallo. Mörrö mörrö. Oh fuck! Nyt katkaa! Hei! Nyt lähtee jätkät pää! Chin räjähti! Periskele! Oh! Tarkkuus ammunta reissu, mies. Oli se... Häh? What? Your sister has been arrested. Ai ai ai. Maksettiin... mitä hittua? Hittu. Ei sanonut V-sanaa. Hehe. Joo, myin sen kellon tossa hommi veijiin ja sitten paljon mä saisin massiin. Kybä! No huhu. Mulla on ihan himmeet massit. Helvetin sisko. Aha. Se muksu tulee tänne, että tervetuloa ehkä. Okei. Okay. Miten tää? Okidoki. En mä mitään adoptoi. Se kuolis tänne vaan muuten vaan. Aika nopeasti ehkä. En mä tiedä, katsotaan. Karmapeli. Räjähtääkö me tänään tässä jotain? Oh fuck, nyt tulee jätkä tuota. Ei toimittu kuulee, mutta sitä ukkoa nassuu. Tai sit sulle vammailee jotain. Et päästä mun kaveriin. Ei missään, tuli kaverikin tuota. Moro. Joo, tää on kato action, action tämmönen juttu. No nyt tää kertoo kuin elämän tarinansa. Taistelin siellä mestoilla 5 vuotta. Keep it up. Mä pidän sitä appia. Joo, mennään sitten. Yritetään säkin siellä sitä ammuskelle ihmisiä. Semmosen niinku terroristi, ei muuten vaan. Yeah.
14 päivää. Okidoki. Mitäs sä oot tulossa tekemään? Oletko niinku transit? Joo. Passing through. No on ihan ok. Leimaa löytyy 71 kilosta, 70 senttiä. On snap tosta. No kyllä vaan siellä silmällä. Sitten pääs kaikkea siistiä. Great repeat on siellä niin... Joo. Kyllä tää ehkä. Katsotaan vielä noin. 14... Ai, kun yritti kikkailla, jätketään. Pistetään, oho. Denied ja vähän reasonin ja tommonen pistetään tolleen. Sillä lähetään. Tää päivä liikkeelle. Noni, paperit. Pöytää. Puoli vuotta, no hullu jätkä. 83, 82, 83. Sun nimi on tommonen. Siellä on leimaa papereissa. Ootsä ku hullu jätkä? Et oo. Glorian. Mitäs noi numerot? Mätsä. Mä haluun nyt kattoo tot... Ihan varmuuden vuoksi regional mapista, oliks se, olis toi. Joo, olis ihan Gloria. Mustaches. Eiks nyt ihan ok? Sovitaan niin. Joo. Se on varmaan ihan jepa. Sit tulee lappu, jos tullaan. Ei tullut mitään. Aika jees. Mikäs hetki sä oot? Aha. No niin, otahan siit... No, ota banneris, no helvettiä siit nyt. Mitä sä nyt haluat tuot tekemään? Himmeet massit saatiin. Ota! Joo joo, niin. Mitäs sitten? Tota, niin tää on tommonen meidän citizen, eikö se oo? Hei, onks tää tommonen hullu jätkä? Ei oo. Tarviiks nää jotain juttuja? En tiedä, katsotaan. Silloin kumminkin kaikki voimassakin. Joo, mene helvettiin sinne. Joo, hyvä. Kohta se räjähtää tonne. Se oli räjähtävä juliste. No, mitä sitten? Tänne tulee tämmösiä immumma. Petraava, Versko. 53 kiloa. Katsotaan ihan vaan tolleen. Regional. Tää on... Missä? Meillä on tämmönen... On siellä tommonen venori. Eikö tää ole jee, yeah. Ups. Tykitetään tohon, painuhan sinne. Tsekataan tuliks mitään hirveet itku. Tuli jotain, mitä siinä oli? Ah! No ei saa, että se on joku hullu jätkä. Sale. Diplomatic altercation. Okei. Mites tää meni nää? Diplomaattijutut. Documents. Katsotaas toi... What? Mistä maailmasta oot? United Federationissa. Katsotaan sun... Logo on oikein. Sitten mä haluaisin tehdä jotain muut siisti. Basic rules. Diplomats are good attributions. Okei. Okay. Ei siinä vissi ole muuta. Yeah! Kai se nyt on sitten, mennään näin. Onks voimassa? Kai se on. Katsotaan. Tuleeko toinen penalti? Ei tule. Kato, ukko! Mitä ukko? Joo, tota...
Alright, mustashit. 83, 84, 2212. Skull. 60. Ai, kuule nyt, mitä tapahtuu? Onko sulla taas jotain huumeet? Onko sulla ase siinä tällä kertaa? 4 kiloa herskaa ääsis. Mitä hittoa? Taas jotain ihme juttuja. Eikö otetaas toi rulepuukki tarvitaan. Joo, pistää toi tohon noin. Vähän on täynnä meidän pöytä. Joo, painohan nyt siis linnaa. Noniin, hus! Tää ei oo mikään humeluku. Joo, seuraava. Mitä siellä haluat? Ei nyt tämmösiä örkkejä tullu vastaan. Joo, sun puuttuu jotain. Eiks tommonen ollut? Joo. Mulla on se tästä taskus. Just niin. No okei. 70 kiloa. What? Overweight. No ei kyllä oo. Semmosta juttua taas, joo. No joo, voimas. Mitä sä tuut tekee tänne? Pari päivää. Passing through. Together. Onko se semmonen mesta impro? Onhan siellä semmonen. AHDFT. Aha. Sieltä puuttuu yksi kirjain. Linnaan. What is happening? Viipau. Pujupau. Ja sit seuraava. Yritti kikkailla, kuulkaa. Hirveet kikkailu. Aha. Josefin Selman. 15.12. Menee huomenna vanhaks. Noi on ok. 4VDG 1 Pavgu 6 on ok. Enkyos on tommonen juttu. Siellä on leimaa. 78-72 senttiä. Ok. Mitäs sitten tapahtuu? Joo. Eiks niitä alkaa? Kaisa. Ups. Katsotaan. Oot se joku hullu mummo? Katsotaan se vielä. Ei oo. Sinne vaan. Sinne vaan. Joko? Häh? Joo. Nonni. Ei tapahtunut hirveet tänään. Oikein hirveesti. Ah, saatiin jotain savinge. Paljon me saatiin savinge. 75. Joo, ei oo vielä kupsahtunut toi muksu tuo. Ne ei saa. Joo, voit sitten tää tähän taas, että tsekataan tuleeko tässä alussa mitä siistiä. Ei toi joku punainen jätkä, mitä hittoa? Joku himmeä kommunisti. Mikä toi? Joo. Mikä tää jätkä tuolla? En mä tiedä. Toikilla oli jotain oopperat. Ei kun sillä on Hitler-viikset. Onko? En tiedä. Joo, totta. Jätetään tää tähän. Jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan, mitä tapahtuu silloin ja tälleen. Alright. Ei mitään siellä näin. Bada bada.